Jere Karjalainen, 6-2 voitto tänään Saipasta ja viides perättäinen voitto Lukolle. Miten summaisit illan peli? No ihan hyvä lähtö viikkoon. Aloitettiin sillä kun pitikin aloittaa. Hyvä voitto meiltä. Ja hyvä startti viikkoon myös sulta. Hattutemppu, ja se oli kauden ensimmäinen hattutemppu näin sinikeltaisille. Minkälaiset fiilikset tuossa sitten kävi kolmannen maalin jälkeen, vaikka tyhjiin menikin? No ei, siis totta kai ylipäätään maalien tekemisestä niin hyvä fiilis, ja tänään nyt sattui tulla kolmo, niin kyllä nyt aina lämmittää totta kai. No aika kuumatunteinen peli ainakin varsinkin tuossa lopussa oli. Koetko, että jotain jäi viheltämättä tai tuliko jonkunlaisia, ei voi sanoa oikeusmurhia, mutta miten itse koit tämän illan kampanjainen tunne ja tuomaripuolella? No, linja oli aika salliva, mutta ei se nyt, jos se on koko pelin sitä, niin sit se on koko pelin sitä. Et siinä nyt sen ihmeempää mun mielestä. No tästä sitten, tää oli viikon ainoa kotipeli, kaksi peliä jäljellä, toinen perjantaina Kuopiossa ja sitten lauantaina Oulussa. Näin tuoreeltaan voittopelin jälkeen, minkälaisia ennakko-odotuksia loppuviikon kamppailusta? No ei, kaksi kovaa joukkuetta vastaan, että siellä on. Päästään vähän mittaa kärkeä vastaan tasoa tuossa ja istuu poikien kanssa bussiin, niin mikäs sen kivempaa.